Ne on niin rikki. No, pitäisikö se ostaa uusi? Joo. No. Voisin muuten laittaa tän tonttulakin, kun on pikkujoulut. Sit me ollaan sellaisia tonttuja. Noniin. Eikö me näytä vähän kaljolta, mutta ei se silleen haittaa. Laita tää alas, tää on Okei. Niin. Hei, onks sulla yhtään röökiä? Ei. Ei vittu. Pitäis se soittaa rätsille, et hakee. Joo, Räts oikeesti vittu. No ei. Ei se... Arvaa mitä Nalle Puh ja Nassu pelas korttiin. Arvaa mitä Nassu sanoi Puhille. No. Puhuja. Paska. Mä kuulin tonne Iskelmäradiosta. Eihän. Joo. Ei vittu. Siinä on kerran. Se on niin hyvää musaa. Kohta tulee joulu. No älä. Mitä sä oot toivonut joululahjaksi? Mä oon toivonut kaikkea. Onks sulla puhelin näytä kelloa? Kato kelloa. Se on 2:05. Eikö se tuu 10 yli? Joo. No niin, mä olen aina. Hiivattaisiko noista tököt, kun meillä on röökiä? Oi vähän arveen alkaa. Eikä ollut Ei niistä oo oikein, kun on ihan niin. filterit vaan jäljellä. Niin. Pussi tulee. Noin, mennään. Jonin pitäis olla kotona. Toivotaan vittu vähän mulla hakuiseksi se siellä. Kyllä se sanoo, että se on noin 2. No mitä kello on jo 3. Kyllä sen pitäis olla. Ei vittu uudestaan. Niin, ei se oo kotona, mä saan. Minä soitan. Missä mun puhelin on? Vittu mulla ei puhelinta. Eikä. Ei. No kato näistä. No mä katoin, ei oo. No vittu, se jäi sinne pysäkille kun mä katoin kelloa. Niin, se jäi sinne. Ei vittu. Hei, kiva. Mut ei siellä varmaan enää. No niin. Mun on ihan pakko lähteä hakee se. Ei. Se on mun isä. Se on mun isän. Vaikka se onkin vaaleanpunainen. Mä tykkään siitä. Mut ei se varmaan siellä enää oo. Tai no, en mä usko. Pakko silti käydä katsomassa. Jos ei se lähde mun isään! Apua. Puhelin. Ei vittu. Ei! Se ei oo täällä. Vittu! Äiti tappaa mut! Kiva kun sitä ei löytynyt. Mä en tiedä mitä mä teen. No, Niin se tappaa mut. niin. Mä en voi mitään asialla. Niin. No, miten se vaan voidaan varastaa tuolle? Voisikohan se olla jossain löytötavaratoimistosta jossain? En mä usko. Kyllä jos joku ottais sen siitä, niin en mä usko, että se vie sen mihinkään. Kivaa. Mut mä lähden kun toi... Yksi otti mulle just. Tea möi Vilman puhelimen venäläiselle mafialle 5 000 eurolla ja lähti Kanarialle. Täällä! Vittu! Äiti tappaa mut! Mun on ihan pakko lähteä hakee sitä. Nyt. Yksi otti mulle just. Mitä se? No ei. Ei se bussi lähtee. Hei, tuolla on toi Nassi. Lappuja. Muuhun päin. Kuka oli vienyt teistä Tiian puhelimen? Hiljaa Jenna.
Teo myi Vilman puhelimen venäläiselle mafialle 5 000 eurolla ja lähti Tenetriffalle. Kiva. Mutta ei siellä varmaan enää. No niin.